Jouduttiin pandemian takia pari tilaisuutta siirtämään ja nyt meillä on sitten tämmöinen osittain kuitenkin terveyttä sivuava aihe. Tämä on erittäin mielenkiintoinen, mitä tuolta nyt paljastuu tuon lehden takaa, mutta joku tuossa jo heitti, että erikoinen aihevalinta näin naisten päivänä tai mitenkä se meni. Mutta tämmöinen on uskallettu ottaa ja sitten, jotta tilaisuus onnistuisi hyvin, niin ollaan saatu oikein takuvarma asiantuntija esitelmöimään. Ilpo Huhtaniemi, tervetuloa. Sinä olet valmistunut maisteritasolle 72 ja väitellyt jo 74. Ja tie vei sitten erilaisiin huippuyliopistoihin, University of California, San Franciscoon ja eteenpäin ja moniin tällaisiin pätevöitymismuotoihin. Olet saanut paljon palkintoja ja merkittäviä kansainvälisiä tehtäviä. Ja täällä lopussa on sitten vielä sokerina pohjalla se, että oppilaittesi teoksiin on viitattu yli 45 000 kertaa, niin tämä on tämmöinen esimerkillisen vaatimaton tapa kirjoittaa omaa CV:tään, niin viitata oppilaisiin. No, mitä tulee tästä meidän seurasta, niin tässä on netissä tämä kevään ohjelma, jota kannattaa tietysti sitten seurata sieltä. Ja siellä on myöskin perusteellisia abstrakteja tiivistelmiä tämän päivänkin aiheesta. Ja nyt kun on siellä julkaistu, niin mitäs minä niitä sitten enempää kommentoimaan muuta kuin annan puheenvuoron Ilpolle. Oletko valmiina? Eiköhän. Ole hyvä. No niin, kiitos. Mulla on juttu, että meillä on näitä seremonioita, niin usein unohtuu, niin tässä on Kullervo Rainion Olevainen johdatus maailmankuvaan, niin on kiitoksena tästä sinun vierailustasi. Ja niin, sitten kiitoksia paljon. olet antanut Ilpo Huhtaniemi, hyvä ja paha, siis kansikuva on tuolla testosteroni, niin tämä pannaan nyt kiertämään. Mä ottaisin sen sitten takaisin ja sitten se seuraavaksi pannaan kiertämään hallituksen jäsenille vähän hitaammalle kierrokselle. No niin, mieli hyvin. Kiitoksia. Kiitos. No niin, kiitoksia. Ja mukava olla täällä ja puhua teille. Niin, toi kansikuva käsittelee tätä mun äskettäin valmiiksi saattamaani kirjaa. Kun korona tuli keväällä 2020, niin tällaisen kirjan kirjoittaminen on ollut oikeastaan monta vuotta mulla mielessä, mutta ei ole koskaan ollut aikaa. Ja sitten tuli korona ja lockdown ja sitten yhtäkkiä oli vaikka kuinka paljon aikaa. Ja mä rupesin sitten aikani kuluksi kirjoittamaan sitä ja noin 9 kuukautta meni tässä kirjoitustyössä ja sitten mä sain sen valmiiksi. Tämä idea on siis kirjoittaa testosteronista valistuneille maallikoille. Niin kuin kaikki, all you've ever wanted to know about testosterone, but never dared to ask, tähän tyyliin. Ja jotkut ihmiset kirjoittaa muistelmia. Mulla ei ole ikinä tullut mieleen kirjoittaa muistelmia, mutta tämä on tavallaan tällainen symboliset muistelmat, koska mä en puhu itsestäni, mutta mä puhun työni aiheesta. Mä ajattelin, että se sopisi ihan hyvin tällaiseksi abstraktiksi muistelmiksi. Joo, tässä on tämä kansikuva ja sitten jos mennään, tässä on tämä sisällysluettelo ja se on selvää, että 1 tunnin luennolla ei pysty kaikkia asioita käsittelemään, mutta mä olen valinnut täältä nyt sitten muutaman asian, jotka on, nyt tapahtui jotain, tänne tuli tämä hetkinen, noin. No niin, nyt mä valitsin nämä punaisella merkityt kohdat tähän esitykseni aiheeksi. Tietysti täytyy ensin puhua vähän historiaa, että se on tämä mystiikasta molekyyliksi. Ja sitten siitä, mihin minä
ikäkausina mies tuottaa testosteronia, on aika mielenkiintoinen asia. Siinä on sellaisia asioita, joista maallikko ei varmaan tiedä kovin paljon. Sitten testosteronin psykologiset vaikutukset on aika mielenkiintoinen kapitteli. Ne on aika sitä pehmeätä tiedettä, mutta ne on aika niin kuin viihteellisiä, että se sopii tällaiseen luentoon. Sitten tällainen vakavampi aihe, koska se on myöskin ajankohtainen näinä Päivi Räsäsen aikoina. Että miten miehen seksuaalinen suhtautuminen ja sukupuoli-identiteetti määrittyvät. Ja tässä testosteronilla on hyvin merkittävä osuus. Ja sitten mä katson sitä meitä puhujaa ja yleisöä, niin tässä on aihe, joka varmaan meitä kaikkia kiinnostaa. Eli vanheneva mies ja testosteroni. Tällä tavalla mä ajattelin käydä läpi nyt näitä asioita. Ja kun luonnonfilosofeille puhuu, niin täytyy tämä luonnonfilosofien esi-isä tuoda esille, eli Aristoteles, joka eläinopissaan, eli Peri Zoon ja Historia, esitti hyvin tarkan kuvauksen siitä, mitä tapahtuu joko koiraseläimelle tai miehelle, jolta poistetaan kivekset. Tämä on ihan täyttä nykyajan vaatimukset täyttävä patofysiologinen kuvaus. Mutta Aristotelelle ei koskaan selvinnyt, mitä kivekset itse asiassa oikein todella tekee. Niillä on jotain tekemistä suvun jatkamisen kanssa, mutta sen pitemmälle hän ei päässyt. Ja sitten voidaankin hypätä 2 vuosituhatta eteenpäin, kunnes tullaan saksalaiseen Arnold Bertholdiin, jota voidaan hyvällä syyllä pitää endokrinologian pioneerina. Berthold teki hyvin simppelin, mutta hyvin merkittävän tutkimuksen. Hän tutki kukonpoikia. Kun nuori kukonpoika kastroidaan, siis kivekset poistetaan, niin siitä ei koskaan kehity kukkoa. Vaan siitä tulee tällainen salvokukko, joka on pieni kampa ja heltta ja ei mitään kiinnostusta kanoihin ja ei ole aggressiivinen ja niin edelleen. Sitten hän puisti nämä, Sitten hän siirsi nämä poistetut kivekset takaisin tällaisen kukonpojan vatsaonteloon. Ja nyt siitä tuli täydellinen kukko. Ja sitten hän otti toisen kukonpojan kivekset ja siirsi ne toiseen kukonpoikaan. Ja jälleen siitä tuli täydellinen kukko. Ja koska tällä siirrännäisellähän ei ole mitään hermoyhteyksiä tähän isäntäeläimeen, niin hän veti sen johtopäätöksen, että tämän kiveskudoksen täytyy erittää jotakin yhdistettä verenkiertoon, joka saa aikaan tämän maskulinisoitumisen. Tämä oli ensimmäinen osoitus siitä, että hormoneja tuottavat rauhaset erittää jotakin verenkiertoa ja saa sillä tavalla aikaan vaikutuksensa. No sitten hypätään vähän kiveksen histologiaan. Tässä on kiveksen poikkileikkaus. Ja niin kuin näette, niin kives on vähän niin kuin tuollainen jauhelihaspagetti. No, jauhelihaspagetin lonkerot on siementiehyitä, jossa siittiöt kehittyy. Ja niiden välissä on sitten, niin se onkin tässä, niiden välissä on varsin kuvaavasti nimetty kudos, eli välikudos. Ja siellä on tällaisia soluja kuin Leydigin solut, jotka tuottaa testosteronia. Tässä on ihan tällainen. Ja tässä on mikroskooppikuva ihmisen kiveskudoksesta. Ja siinä on siis tällainen poikkileikkaus siementiehy, että nämä tummat pallukat on siittiösolujen tumia. Ja se kehitys alkaa täältä periferiasta ja mitä pitemmällä ne kehittyy, niin sen lähemmäksi tätä keskustaan ne siirtyy. Ja niiden tumat kondensoituu, ne on ensin aika isoja, niin kuin täällä periferiassa on, ja sitten lopuksi ne on hyvin pieniä, niin kuin on tyypillistä siittiölle. Siinä ei ole, siittiössä on oikeastaan se siittiön pää on pelkkä, hyvin tiheästi pakattu kromosomista. Ja sytoplasmaa, tätä solulimaa ei ole oikeastaan ollenkaan. Ja täällä välissä on sitten nämä Leydigin solut, jotka tuottaa testosteronia. Leydigin solut
ensinnäkin säätelee siittiöiden tuotantoa, se testosteroni kulkeutuu suoraan tänne siementiehyiseen, ja sitten osa testosteronista erittyy verenkiertoon ja saa aikaan kaikki kiveksen ulkoiset vaikutukset miehen fenotyyppiin. Tässä on kuva Franz von Leidigistä, tai Leidigistä kai pitäisi ääntää oikein, joka keksi Leidigin solut. Hän löysi kiveksen välikudoksesta nämä solut, kuvasi niiden rakenteen, mutta hänellä ei ollut harmaita aavistusta siitä, mitä ne teki. Mutta siitä huolimatta häntä kunnioitetaan sillä, että näille soluille on annettu pysyvästi Leidigin solujen nimi. Mutta tässä vaiheessa, siis 1800-luvun loppupuolella ei tiedetty vielä mitään testosteronista. Sitten meni taas monta kymmentä vuotta ja sitten astui kuvaan nämä 3 herraa, Adolf Butenandt, Leopold Rusitska ja Ernest Laqueur, jotka näyttelivät tärkeintä osaa testosteronin löytämisessä. Ernest Laqueur oli saksalainen kemisti, joka toimi hollantilaisessa Organon lääketehtaassa. Se sijaitsi tällä Kaakkois-Hollannin maaseudulla, että siellä oli maatalouseläimiä kovasti saatavilla. Ja hän noin 100 kilosta, oliko nyt karjun vai härän kiveksistä, eristi testosteronin kiteisessä muodossa. Osoitti, että sillä on vaikutusta, tällainen maskulinisoiva vaikutus, mutta hänelle ei selvinnyt tämä rakenne. Hän antoi näille kiteille nimen testosteroni, mutta sitten nämä 2 muuta herraa, Butenandt ja Rusitska, selvittivät testosteronin rakenteen ja sen synteesin, ja he saivat sitten vuonna 1939 Nobelin kemian palkinnon. Mutta Laqueur jäi ilman palkintoa, koska tämä oli vain tällaista niin kuin kuvailevaa tämä Laqueurin työ. Sen sijaan Butenandtin ja Rusitskan työ oli niin kuin kovaa heavy duty kemiaa, ja sen takia he saivat tämän Nobelin palkinnon. Siinä oli kova kilpailu vuonna 1935, jos katsotaan, tässä on nämä 3 julkaisua, jotka ensimmäisenä kuvasivat testosteronia. Tämä lähetettiin julkaistavaksi toukokuun lopussa 1935, tämä lähetettiin elokuun lopussa ja tämä syyskuun lopussa. Siinä oli 3 ryhmää, jotka verisesti kilpaili tästä, ja suurimman kunnian siitä sai Rusitska ja Butenandt. Laqueur parka oli juutalainen, ja kun saksalaiset miehitti Hollannin toisen maailmansodan aikana, hän joutui keskitysleirille, selvisi hengissä kuitenkin. Butenandtista sanottiin, että hän oli natsipuolueen jäsen, ja oliko tämä sitten opportunistinen jäsenyys vai halusiko hän sillä varmistaa mahdollisuutensa tehdä tutkimusta, että sitä historiaa ei kerro. Tai ainakaan ne lähteet, joita mä tunnen. No niin, tässä on sitten testosteroni. Se on tällainen steroidirakenteinen, aika pieni molekyyli, molekyylipaino 288. Se on rasvaliukoinen, että se menee, kun veitsivoihin menee solukalvojen läpi. Sen systemaattinen nimi on 17-hydroksi, joka on tuossa. Tämä ei näykään tämä nuoli tuossa, ei. No joka tapauksessa, no joo, mennään eteenpäin. Ja testosteronin synteesi saa alkuunsa kolesterolista, tästä pahasta rasvasta, jota meillä on liikaa kaikilla verenkierrossa. Kolesterolia on verenkierrossa noin 5 millimoolia per litra. Testosteronin pitoisuus verenkierrossa on miehellä 10–30 nanomoolia per litra, siis miljoonasosa kolesterolista. Tämä on tyypillistä kaikille hormoneille, että niiden pitoisuudet on hyvin pieniä. Ja testosteronista, millähän mä nyt sitten näyttäisin, kun tämä nuoli ei näy. No, testosteroni itse asiassa on 3 hormonia. Testosteronista osa muuttuu 5-alfa-dihydrotestosteroniksi, joka on noin 5–10 kertaa voimakkaampi kuin testosteroni. Esimerkiksi se, että meiltä lähtee iän mukana tukka, on tämän 5-alfa-dihydrotestosteronin aikaansaamaa. Se, että meidän prostata kasvaa, se on dihydrotestosteronin aikaansaamaa.
Ja sen sijaan se, että meillä on tukevammat luut, se on estradiolin aikaansaamaa. Siis testosteroni on itse asiassa kolme hormonia. Ja tässä on sitten tämä flowchart siitä, miten testosteroni syntyy kolesterolista tuolta vasemmalta ylhäältä. Siinä on kolesteroli ja erilaisia hydroksylaatio- ja reaktioita tapahtuu. Ja siitä tulee ensin progesteroni, eli keltarauhashormoni, tämä raskautta ylläpitävä hormoni. Sitten mennään eteenpäin, sitten syntyy glukokortikoidit, jotka on nämä lisämunuaisen stressihormonit. Sitten syntyy mineralokortikoidit, jotka on lisämunuaisen verenpainetta säätelevät hormonit. Sitten kun mennään alaspäin tässä kaskaadissa, sitten tullaan testosteroniin ja testosteronista tulee estradioli. Tässä on mielenkiintoinen tällainen luonnonhistoriallinen tosiasia. Raamattuhan kertoo, että tämä nainen on luotu miehen kylkiluusta. Ja tässä voidaan nähdä osoitus siitä. Naishormoni estrogeeni syntyy aina mieshormoni testosteronista. Siis tässä on naishormoni, ennen kuin se on naishormoni, sen täytyy olla testosteroni, sen synteesi reitin varrella. No niin, sitten mennään eteenpäin ja tässä on paljon mielenkiintoista asiaa. Harmi, että mä en pysty nyt millään osoittelemaan. No, onko kellään laseria? Ei. Joo, se ei tosiaan, tämä kursorin nuoli ei näy tuossa. Mutta jos lähdetään tuolta vasemmalta kuitenkin, niin siinä on, sitä punainen osoittaa testosteronitason eri ikäkausina lähtien ihan konseptiosta vanhuuteen asti. Ja ensimmäinen korkea piikki testosteronissa on raskauden ensimmäisen ja toisen kolmanneksen välissä. Se toi ensimmäinen punainen piikki tuossa. Ja sillä on sillä on ratkaiseva vaikutus siihen, minkälaisia meistä tulee niin kuin, ilmiasultamme, mutta sillä on myöskin vaikutus siihen, minkälainen seksuaalikäyttäytyminen meillä on. Koska sukuelinten lisäksi myöskin aivoissa on sukupuoliero. Miehen aivot ei ole samanlaiset kuin naisen aivot. Ja se, että syy siihen on tämä raskauden aikainen testosteronipiikki. Mä tuun siihen vielä lisää myöhemmin. Sitten jos mennään välittömästi syntymäajankohtaan jälkeen, niin sen jälkeen nousee testosteroni taas poikalapsilla. Se on lähes samaa tasoa ensimmäisten 3-4 syntymän jälkeisen kuukauden aikana kuin aikuisella miehellä. Tästä käytetään termiä minipuberteetti. Sen vaikutuksista ei tiedetä oikeastaan yhtään mitään. Ainoa tällainen ilmenemä, mikä sillä on, että vastasyntyneillä poikalapsilla on usein aknea, finnejä. Ja ne johtuu tästä testosteronista. Mutta muuten sen vaikutuksista ei tiedetä oikeastaan yhtään mitään. Aha, no niin, nyt selviää. Joo, hieno juttu. Joo, tämä tekee esitelmän vähän helpommaksi. No niin, ja sitten seuraavaksi, sitten minipuberteetin jälkeen testosteroni laskee taas hyvin matalalle tasolle, niin kuin se on ennen puberteettia pojalla. Sitten murrosikä ja siinä nousee testosteroni ja sen jälkeen se pysyy korkeana koko loppujen. Mä olen merkinnyt tässä, että se laskee vähän ja jos aika sallii, niin mä kerron tarkemmin siitä sitten esitelmän loppupuolella. Sitten täytyy selvittää, miten testosteronituotantoa säädellään. Siinä näyttelee osuutta niin sanottu hypotalamus-aivolisäke-kivesakseli, joka tarkoittaa sitä, että tämä säätely alkaa tältä aivojen pohjassa olevasta hypotalamuksesta, väliaivojen osa. Sieltä syntetisoituu tällaista GnRH, gonadotropiinien vapauttajahormonia, joka kulkeutuu aivolisäkkeen etulohkoon ja stimuloi siellä 2 hormonin tuottoa, jotka on LH eli luteinisoiva hormoni, joka saa aikaan kiveksessä. Se stimuloi Leydigin soluissa testosteronin tuotantoa. Ja toinen hormoni on follikkelia stimuloita hormoni, joka stimuloi siementiehyssä siittiöiden tuotantoa. Ja testosteroni ja tämä FSH yhdessä pitää yllä sitten siittiöiden tuotannon. Ja sitten niin kuin kaikissa hormonaalisissa järjestelmissä, tässä on tällainen takaisinkytkentäsysteemi. Kun serttolisolut tuottaa
niin sanottu inhibiinihormoni, niin se estää FSH-eritystä aivolisaketasolla. Ja sitten ledikisolujen tuottama testosteroni ja osittain siitä muodostunut estradioli estää GnRH-eritystä hypotalamuksen tasolla. Ja tällä tavalla tämä pysyy tasapainossa. Kun stimulaatio tuohon alaspäin lisääntyy, niin inhibiitio ylöspäin lisääntyy. Ja sillä tavalla tämä pysyy tasapainossa. Ja sitten miten testosteroni vaikuttaa? Testosteroni, niin kuin mä sanoin, se on pieni rasvaliukoinen molekyyli. Se menee kuin veitsivoihin solukalvon läpi. Ja testosteroni menee kohdesoluissaan solukalvon läpi ja siellä solulimassa odottaa tällainen androgeenireseptori. Sellainen spesifinen suuri molekyylinen proteiini, joka sitoo testosteronin. Ja kun tämä sitoaminen on tapahtunut, niin tämä kompleksi kulkeutuu solun tumaan ja stimuloi tai inhiboi testosteronin kohdegeenien toimintaa. Ja joka puolella elimistössä on testosteronin vaikutus mikä tahansa. On se miehen kaljuuntuminen tai siittiöiden tuotanto tai you name it. Kaikissa tämä vaikutuskohta on ihan sama. Ja se riippuu vain näitä eri solutyyppien kohdegeeneistä, minkälainen tämä lopullinen vaikutus. Tämä mekanismi on aina sama. No sitten mennään testosteronin vaikutuksiin. Ensin lyhyellä kaavalla. Tässä ne voidaan jakaa 3 ryhmään. Seksuaaliset vaikutukset, eli siis, tämä nyt on ihan itsestään selvä. Anaboliset vaikutukset, tällainen elimistön kehoa rakentavat vaikutukset. Lihasten lisääntyminen, lihasten voimistuminen, luitten kunto ja niin edelleen. Ja sitten on psykologiset vaikutukset, siis erilaiset testosteronin vaikutukset miehen käyttäytymiseen. Ja sitten mennään pitkällä kaavalla. Tässä on nämä anaboliset vaikutukset, tästä osat tippuu. Tässä on nämä androgeeniset vaikutukset, mä en rupea lukemaan niitä läpi, mutta niitä on erilaisia sikiökaudella, murrosiässä ja aikuisella. Ehkä näistä mä puhun myöhemmin vähän enemmän. Ja sitten on nämä testosteronin psykologiset vaikutukset, niistä mä puhun myöhemmin vielä enemmän. Ja sitten nämä anaboliset vaikutukset, eli murrosiän kasvupyrähdys, vaikutus luihin, veren rasva-arvoihin, punasoluihin, rasvakudokseen, ihoon ja niin edelleen. Ja urheilijoiden käyttämät anaboliset steroidithan ne on androgeeneja. Tällaista puhdasta anabolista vaikutusta ei ole olemassa. Jos lääkkeellä on anabolisia vaikutuksia, niin sillä on nämä kaikki muutkin vaikutukset. Siis anabolisia ja näitä muita vaikutuksia ei voida koskaan erottaa toisistaan. Tai sanotaan nyt toistaiseksi ei ole pystytty erottamaan. No niin, sitten voidaan katsoa, minkälaisia hormonitasot yleensä voi olla. Se, mitä tästä puuttuu, että ne voi olla tietysti normaaleja. Silloin on homeostaasi on paikallaan. Sitten hormonitasot voi olla liian korkeita, jolloin puhutaan hyperfunktiosta. Yhtenä esimerkkinä on kilpirauhasen ylitoiminta, hypertyreosi. Ja sitten hormonitasot voi olla liian matalia, jolloin puhutaan hypofunktiosta. Tästä hyvänä esimerkkinä on tyypin 1 diabetes, jossa haiman insuliinia erittämät Langerhansin saarekkeet on tuhoutunut. Ja sitten testosteronin suhteen tilanne ei olekaan ihan niin. Testosteronin tasot voi olla, miehillä ne voi olla liian matalia, mutta miehillä testosteronin tasot ei ole koskaan liian korkeita, paitsi jos syö kourakaupalla anabolisia steroideja. Mutta patofysiologisessa tilanteessa testosteroni ei ole koskaan liian korkea miehellä. Ja naisella tilanne on ihan päinvastoin. Naisella ei voi koskaan olla liian matalaa testosteronia. Silloin kun naisella testosteronitasot ei ole paikallaan, ne on liian korkeita. Silloin syntyy tällaista hirsutismi on karvoituksen lisääntyminen, virilismi on tällainen miesmäisyyden lisääntyminen. Esimerkiksi yhtenä esimerkkinä kalliutuminen voi olla. No niin, tässä mä sanoinkin, että testosteronin tasot ei ole miehellä koskaan liian korkeita eikä naisella liian matalia. Tässä on esimerkki siitä miehistä, joiden testosteronin tasot on liian matalia.
Mä en rupea lukemaan näitä, mutta näette, että nämä on hyvin huonosti maskulinisoituneita kumpikin näistä miehistä. Toisella on Klinefelterin oireyhtymä, jossa on XXY, tällainen kromosomipoikkeama. Ja Kalmanin oireyhtymä on taas se, että tilanne, jossa tämä hypotalamuksen GnRH-hormoni, joka pitää yllä tätä hypotalamus-aivollisen kivesakselin toimintaa, sitä ei synny. Ja tässä on esimerkki sitten taas naisesta, jolla on liikaa testosteronia. Ei tarvitse kuvailla tarkemmin, te näette selvästi. Tämä on Pradossa oleva maalaus 1600-luvulta. Tämä kyseinen naishenkilö on 53-vuotias tässä. Eli tämä lapsi ei ole hänen oma lapsensa, se on lähinnä vain taiteellisen vaikutelman takia siinä. Sitten tässä tulee dramaattinen kuva miehestä, jolla on liian vähän testosteronia. Tässä on Henri Cartier-Bressonin 50-luvulla ottama kuva Pekingin kielletyn kaupungin eunukista, joka on siis nuorena kastroitu ja hänellä ei ole testosteronia lainkaan. Siinä näkee selviä piirteitä, ohut ryppyinen iho on ehkä selvin merkki siinä. Ja sitten tässä on toisen tyyppinen esimerkki, jälleen tällaista hirveästä ihmisen fyysiseen koskemattomuuteen kajoamisesta. Kastraattilaulaja Farinelli 1700-luvulla. Silloin paavi kielsi naisilta laulamisen kirkossa ja näitä korkeita enkeliääniä saatiin sillä tavalla, että ennen murrosikää poikia kastroitiin ja heille ei tullut koskaan äänenmurrosta. Ja he lauloivat sitten kirkossa ja muuallakin loppuikänsä. Tässä on sitten pari muuta esimerkkiä poikkeavasta testosteronista. Caster Semenya, jolla on tällainen niin sanottu DSD, Disorder of Sexual Differentiation. Hänellä internetistä ei saa selvää, tarkkaa kuvaa siitä, mikä tämä ongelma hänellä on, mutta minulla on aika varma käsitys, että hänellä on mutaatio siinä geenissä, joka muuttaa testosteronia täksi voimakkaaksi dihydrotestosteroniksi. Ja se, mitä tässä tapahtuu, on, että syntymäaikaan tällainen lapsi syntyy sellaisella epämääräisellä sukupuolielimillä. Se on pojan ja tytön välillä. Ja hänellä on mieskromosomi kyllä, siitä on tietoa. Ja tässä on toinen esimerkki, Laurel Hubbard, joka on entinen mies, joka on tällainen transnainen, joka osallistuu nyt sitten naisten painonnostokilpailuun. Tämä on tällainen miksi sitä nyt sanottaisiin? Eettis-filosofinen kysymys, onko se oikein, että Caster Semenya osallistuu naisten kilpailuihin, ja onko se oikein, että Laurel Hubbard osallistuu naisten kilpailuihin. Nämä yksilöt ei ole tehnyt mitään pahaa, he on niin kuin luonnostaan sitä, mitä he on. He ei ole anabolisten steroidien väärinkäyttäjiä. Periaatteessa heitä pitäisi ymmärtää ja heidän pitäisi sallia, mutta tämä vie koko idea kilpailusta, koska testosteronista näillä yksilöillä on vaikka kuinka paljon apua. Siitä on ihan tieteellistä näyttöä. No niin, sitten mä menen tarkemmin tähän kohtaan. Mitä tämä testosteronipiikki tässä sikiokaudella saa aikaan? Puhutaan nyt sitten siitä, millä tavalla sukuelimet erilaistuu miespuolisiksi ja naispuolisiksi. Alkuvaihe on tällainen. Ennen tätä sukuelinten erilaistumista yksilöllä on aiheet sekä miespuolisille että naispuolisille sukuelimille. Nämä miespuoliset on niin sanottu Wolffin tiehyöt ja naispuoliset on Müllerin tiehyöt. Ja sitten kun tämä erilaistuminen on tapahtunut, niin Wolffin tiehyöt häviää naisella ja nämä rakenteet tulee Müllerin tiehyistä. Ja vastaavasti mieheltä häviää Müllerin tiehyöt ja tulee nämä miehen tiehyöt. Ja se, miten tässä tapahtuu, on, että sikiön kives tuottaa testosteronia ja sen lisäksi 2 muuta hormonia. Testosteroni saa aikaan Wolffin tiehyöiden stabiloitumisen, siis näiden, joista tulee nämä miehen tiehyöt. Ja, ja toinen hormoni, mitä kives tuottaa, on niin sanottu Müllerin tiehyöiden estäjähormoni, joka saa aikaan taas miehellä Müllerin tiehyöiden surkastumisen.
Ja sitten kolmas hormoni, joka tulee vähän raskauden loppupuolella, on niin sanottu insuliinin kaltainen hormoni 3, ja se saa aikaan kivesten laskeutumisen. Ne on alun pitäen munuaisten molemmilla puolilla, ja sitten raskauden loppupuolella ne laskeutuu kivespussiin. Ja katsotaan, mitä tyttösikiöllä tapahtuu sitten. Sillä ei ole testosteronia, jolloin Wolfin tiehyet surkastuu. Sillä ei ole Müllerin tiehyyden estäjähormonia, jolloin Müllerin tiehyys stabiloituu. Ja sillä ei ole insuliinin kaltaista tekijää, jolloin munasarjat pysyvät vatsaontalossa. Tämä on hyvin looginen tapahtumasarja. No katsotaan sitten mitä kaikkea tässä tapahtuu sikiökehityksen aikana. Ensimmäinen vaihe on se, että onko yksilön geneettinen sukupuoli. Onko XY eli miespuolinen tai XX naispuolinen. Ja Y-kromosoomi, siinä oleva niin sanottu SRY-geeni, saa aikaan sen, että erilaistumattomat sukuelinten aiheet erilaistuu kivekseksi. Ja kun tätä ei ole, niin erilaistuminen naisen puolella tapahtuu automaattisesti. Tässä ei ole mitään tekijää, mitä tarvitaan. Siis sukuelinrauhasta tulee automaattisesti munasarjat. No sitten kivekset alkaa tuottaa testosteronia, mutta munasarja ei tuota raskauden aikana yhtään mitään. Ja silloin syntyy tämä, no niin, tässä on siis tämä sukupuolirauhaisen sukupuoli. Sitten syntyy hormonaalinen sukupuoli, se, että tuleeko testosteronia vai ei tule testosteronia. Ja tässä on nyt sellainen, nämä vaikutukset, niitä kutsutaan organisatorisiksi vaikutuksiksi, koska ne saa aikaan, siis tämä tapahtuu kaikki sikiökaudella, sukuelinten maskulinisoitumisen ja testosteronin puutteessa sukuelinten feminisoitumisen. Mutta toinen kohde on aivot. Ja miehen aivot maskulinisoituu testosteronin vaikutuksesta, siis jo ennen syntymää. Ja naisella taas tätä ei tapahdu. Ja sitten mennään eteenpäin. Nyt syntyy syntymän jälkeen ja puberteetin aikana tulee tämä biologinen sukupuoli, jolloin aikuisen hormonit saa aikaan. Ja silloin kysymys on aktivoivista vaikutuksista. Nyt ei elimistön erilaistumisessa tapahdu enää mitään. Siinä tapahtuu vain kasvua ja toiminnan alkamista. Ja sitten nyt meillä on biologinen sukupuoli. Sitten tarvitaan vielä psykologinen sukupuoli. Se siis onko sukupuoliorientaatio, onko cis vai trans, onko heteroseksuaalinen vai homoseksuaalinen vai bi. Ja sitten sukupuoli-identiteetti, eli onko cis vai trans, pitääkö mies itseään miehenä vai pitääkö mies oletettu, pitääkö hän itseään naisena. Eli tämä cis- ja transsukupuolisuus. Ja ne datat, mitä mä löydän kirjallisuudesta, puhuu yksinomaan sen puolesta. Ja tässä on kysymys testosteronin vaikutuksesta ennen syntymää. Päivi Räsänen ja hänen kumppaninsa puhuu, että ympäristöllä on vaikutuksia, sosiaaliset vaikutteet näyttelee tässä osaa, mutta tieteellisessä kirjallisuudessa ei ole sanaakaan evidenssiä näiden puolesta. Siis minusta on hyvin yksinkertaista ja helppoa ymmärtää, että homoseksuaalisuus tai transseksuaalisuus, ne on raskauden aikaisen testosteronin vaikutuksen aikaansaamia. Ei tarvita mitään ympäristötekijöitä eikä homojen houkuttelua, nuorten poikien houkuttelua homoseksuaalisuuteen tai mitään, mitä nämä vaihtoehtoisen totuuden tunnustajat pitää tärkeänä. Tästä päästään nyt sitten tähän asiaan, että sukupuolia on itse asiassa aika moneksi. Ensin on tämä geneettinen sukupuoli, sitten on sukurauhasen sukupuoli, sitten on tämä fenotyyppinen eli biologinen sukupuoli. Siis näyttääkö yksilö mies oletetulta vai naisoletetulta, käyttääkseni tätä muotitermiä. Ja sitten on psykososiaalinen sukupuoli, jossa on sukupuoliorientaatio, hetero, bi, homo, sukupuoli-identiteetti, cis tai trans tai other, voidaan sanoa myöskin. Ja sitten sukupuolirooli. Käyttäytyykö yksilö miehelle odotetulla tavalla vai
naisille odotetulla tavalla. Ja se ei riipu tästä biologista. Se ei riipu aina tästä biologisesta sukupuolesta. Suomessa keskustelua hämärtää se, että meillä on ainoastaan yksi sukupuolisana. Englannin kielessä meillä on 2 sanaa. Sex, joka tarkoittaa biologista sukupuolta, ja gender, joka tarkoittaa sosiaalista sukupuolta. Jos meillä olisi 2 sanaa oma sana näille kummallekin suomen kielessä, niin tämä asia olisi paljon selvempi. No niin, tässä on se tärkeä kuva, joka kertoo sen, miten nämä asiat oikein menee. Mun kaiken sen tietämyksen perusteella, jota mä olen oppinut tästä asiasta. Jos yksilöllä on, siis testosteronin tasot on naisella matalia, nämä on sikiökauttisia testosteronin tasoja, ne on naisella matalia, mutta tämä on kausinkäyrän mukainen jakautuma. Ja miehillä ne on korkeita. Ja jos miehellä on riittävän korkea, niin hänelle kehittyy heteroseksuaalinen sukupuoliorientaatio. Jos naisella ne on normaalilla naisen tasolla, hänelle kehittyy naisen puolelle, eli mieltymys miehiin. Mutta sitten tässä on tästä overlappia vähän. Jos miehellä ei ole riittävästi testosteronia, niin hänestä saattaa kehittyä homoseksuaali. Jos naisella on liikaa testosteronia, niin hänestä voi kehittyä lesbo. Nämähän on pieniä nämä prosentit. Tämä on jotain 5% on keskimäärin homoja yhteiskunnassa. Mutta yleensä ne menee aina tämän biologisen sukupuolen mukaan. Mutta se syy siihen, että ne ei aina mene biologisen sukupuolen mukaan, on tässä. Tätähän on hyvin vaikea, sikiökautaista testosteronituotantoa on hyvin vaikea tutkia. Tässä on yksi mielenkiintoinen tapa, jolla sitä voi seurata. Pankaapa dominantti kätenne näin. Ja katsokaa, kumpi on pitempi, etusormi vai nimetön sormi. Se on lähes poikkeuksetta miehellä nimetön on pitempi kuin etusormi. Tai joissakin tapauksissa se on samanpituinen. Mutta voisin sanoa, että kaikilla naisilla, joita mä olen pyytänyt tekemään näin, niin etusormi on pitempi kuin nimetön. Ja sikiökautinen testosteroni säätelee tätä eroa. Siis tässä on yksi evidenssi. No niin, nyt mä kaadan sitten aikamoisen booluksen evidenssiä siitä, että se mitä mä sanoin äsken, niin pitää paikkansa. Tässä on erilaisia tilanteita, jossa tätä on tutkittu. Eli siis sikiökauden testosteronin altistus määrittää sukupuoliorientaatio joko heteroksi tai homoksi, ja identiteetti joko cis tai trans. Ja sitten näissä on tietysti välimuotoja myöskin. Ensimmäinen on synnynnäinen lisämunuaishyperplasia. Tämä on sellainen tilanne, jossa tyttölapsen lisämunuaiset tuottaa suuria määriä testosteronia raskauden aikana. Tämä tilanne on helppo hoitaa syntymän jälkeen antamalla hormonikorvaushoitoa. Mutta tämä vaikutus on tapahtunut jo. Ja tämän sikiökautisen korkean testosteronin takia näiden tyttölasten aivot on osittain maskulinisoitunut. Ja sen takia heillä on selvästi verrokkinaisia tai tyttöjä enemmän lesboutta. Sitten on tällainen kuin munasarja monirakkula-oireyhtymä, joka on toinen tilanne, jossa luultavasti jo sikiökaudelta munasarjat tai tämä yksilö tuottaa enemmän testosteronia kuin keskimääräistä enemmän testosteronia. Tämä tilanne on aika yleinen naisilla, se on 14%, mutta 38% lesboista. Eli sama evidenssi taas. Sitten on tällainen tilanne, jossa tällaisella yksilöllä, siis geneettisellä miehellä, on ainoassa X-kromosomissa oleva androgeenireseptori inaktivoitunut. Tällainen yksilö ei näe koskaan, testosteroni ei koskaan eikä missään tilanteessa toimi tällä yksilöllä. Ja näistä tulee noin fenotyypiltään täydellisiä naisia. Ja heidän sukupuoli-identiteettinsä ja orientaationsa on aina normaalin naisen kaltaisia, koska heillä ei ole minkäännäköistä testosteronivaikutusta. Ja siitä tulee automaattisesti naispuolinen sukupuoli-identiteetti ja orientaatio. Sitten tällaisissa erilaisissa sukupuolen kehityshäiriöissä tämä orientaatio ja identiteetti riippuu hyvin pitkälle siitä, kuinka paljon androgeenia nämä yksilöt on nähnyt. Ja sitten tässä on mielenkiintoinen tilanne. Sukupuoli-identiteetin muutos murrosiässä
5-alfa-reduktaasin inaktivaation yhteydessä. Tämä on se tilanne, jossa testosteronista ei tule tätä voimakkaammin vaikuttavaa 5-alfa-dihydrotestosteronia. Ja tällaiset yksilöt syntyy tytön näköisinä. Niin, ne on tytön näköisiä syntyessään. Ja tämä mutaatio on aika tavallinen Dominikaanisessa tasavallassa tietyssä yhdessä kylässä. Ja siellä tiedetään tämä, että syntyy tyttöjä, jotka puberteetin aikana muuttaa sukupuoliorientaationsa pojaksi. Koska puberteetin aikana kivekset alkaa tuottaa niin paljon testosteronia, että tämä testosteroni ilman tätä voimakkaampaa yhdistettä saa aikaan maskulinisoitumisen. Ja nämä tytöt muuttuu pojaksi sitten. Tämä on aika niin kuin sadusta. Tämä selittää vaan, mistä on kysymys. Siis sellaiset yksilöt, joilta puuttuu tämä entsyymi, joka muodostaa tätä voimakasta androgeenia. Niiden sukupuolielimet syntymähetkellä on tällaisia. Tässä on normaali vastasyntynyt ja puberteetin aikana tämä rupeaa kehittymään tähän suuntaan. Siinä on siis yksi evidenssi taas, että androgeenit on tärkeitä. Sitten hypotalamuksen hypotalamuksessa siellä väliaivojen pohjassa on tumake, joka on eri kokoinen miehillä ja naisilla. Ja tällainen tutkija Los Angelesista teki HIViin kuolleista tai AIDSiin kuolleista miehistä ruumiinavauksia 90-luvun alussa, silloin kun AIDSiin kuoltiin vielä. Ja hän totesi, että tämä tumake on miehillä suurempi kuin homoilla ja homoilla suurempi kuin naisilla. Jälleen evidenssi siitä, että testosteroni saa aikaa, tai siis miehen ja naisen aivoissa on eroja. Tähän ei tietysti kerro testosteronista mitään. Ja sitten testosteronista riippuvaiset aivotoiminnot on homomiehillä lähempänä naista. Sormien tämä 2D, 4D-pituussuhde on heterot on suurempi kuin lesboilla ja lesbot suurempi kuin miehet. Vasenkätisyyttä on enemmän miehillä ja lesbobiseksuaalin naisilla. Tämä kaikki ei tietysti suoraan kerro testosteronista, mutta kun mennään syihin, niin sieltä löytyy testosteroni. Sitten tällaisen mielenkiintoisen havainnon teki itä-saksalainen fysiologi Manfred Dörner Berliinissä. Hän havaitsi, että vuonna 1945 tai 1946 syntyneessä ikäryhmässä on huomattavasti normaalia enemmän homomiehiä. Ja hän veti sellaisen johtopäätöksen, että nämä naiset oli ollut raskaana toisen maailmansodan loppuvaiheessa, kun Berliiniä pommitettiin ja sinne hyökättiin. Ja heillä oli ollut kova stressi. Ja silloin se tiedetään, että tämä lisämunuaisen stressihormoni, kortisoli, sillä on negatiivinen vaikutus testosteronin tuottoon. Hän vietiin siitä johtopäätöksen, että tämän korkean kortisolin aiheuttama negatiivinen vaikutus testosteroniin on saanut indusoinut tämän homokäyttäytymisen näillä yksilöillä. Ja sitten vielä yksi evidenssitapaus, David Reimer. Tämä on aika dramaattinen tapaus kanssa. David Reimer syntyi terveenä poikalapsena identtisen kaksoisveljensä kanssa. Mutta sitten asiat meni hullusti. David menetti peniksensä 8 kuukauden ikäisenä epäonnistuneen fimoosileikkauksen. Eli siis silloin hän oli tällainen liian tiukka esinahka sen leikkauksen yhteydessä. Ja sitten astui kuvaan seksologi John Money, jolla oli teoria, että ihminen on syntyessään seksuaalisesti tabula rasa. Kasvatus saa aikaan kokonaan sukupuoli-identiteetin. Ja nyt sitten David Reimeria alettiin hoitaa ja kasvattaa John Moneyn teorioiden mukaan. Hänestä päätettiin tehdä tyttökorjausoperaatiolla, hormonihoidolla, kasvatuksella. Ja sitten tässä oli tämä identtinen kaksoisveli toimi kontrollina. Tämä oli aika erikoinen tapaus siinäkin mielessä. No, alku sujui hyvin John Moneyn teorioiden mukaan, mutta 15-vuotiaana David Reimer hänelle selvisi, mitä oli tapahtunut vauvana. Ja hän päätti muuttaa sukupuolensa pojaksi ja korjausleikkaukset suoritettiin ja aloitti hormonihoito. Hän meni naimisiin naisen kanssa, adoptoi tämän naisen lapset, mutta ongelmat alkoi sitten kasautua ja lopputulos oli katastrofi. Depressio, talous- ja avioliitto-ongelmat ja 38-vuotiaana hän teki itsemurhan.
Eli siis kun hänellä oli ollut täysin normaali, pojalle normaali testosteronivaikutus raskauden aikana, sitä ei pysty muuttamaan millään, ei minkäännäköisellä hormonihoidolla eikä minkäännäköisellä kasvatuksella myöhemmin. Tässä on nämä evidenssit, mutta tämä on aika vakuuttavaa. Me ei tarvita mitään Päivi Räsäsen ohjeita tähän. No niin, sitten puhutaan testosteronin psykologisista vaikutuksista. Tässä on nämä sukupuoliset vaikutukset, tietysti sitten älylliset toiminnot, niissä on miehen ja naisen välillä eroa. Seksuaaliset, dimorfiset aivotoiminnot, siis aivot on rakenteeltaan erilaisia ja niiden tietyt tumakkeet toimii eri tavalla miehen ja naisen välillä. Sitten dominantti ja aggressiivinen käyttäytyminen, nehän on tyypillisiä miehille. Nimenomaan, tämä on tärkeää, tämä dominantti käyttäytyminen. Aggressio on vain väline, mutta sillä pyritään dominointiin. Statushakuisuus on tyypillistä miehille, riskinotto on tyypillinen ja nyt heroinen altruismi. Valitettavasti tästä me saadaan paljon uutisia. No, nyt mulla menee sanat sekaisin. Ukrainasta me saadaan paljon uutisia. Nämä miehet on traditionaalisesti sotasankareita. Se on just tämä miehelle tyypillinen heroinen altruismi. No tässä on yksi esimerkki eläinkunnasta aggressiosta. Siitä ehkä ei tarvitse enempää puhua. Tässä on ihmiskunnasta aggressio. Tässä on kaksi nyrkkeilijää, jotka katseella pyrkii saamaan psykologisen yliotteen toisesta. Siinä ei ole aggressiosta varsinaisesti kysy, mutta dominanssiin pyrkimisestä siinä on. Sitten miesten ja naisten välillä on kognitiivisia eroja. 3D-rotaatiot on miehille helpompia. Paperin taittotehtävät on miehet on parempia. Tikanheitossa, piilokuvissa ne on parempia. Mutta sitten naisilla taas on havaintonopeus parempi, näkömuisti on parempi, sanallinen sujuvuus on parempi, hienomotoriikka on parempi. Tuntuu vähän niin kuin, että naisella kaikki nämä naisen edut on paljon tärkeämpiä kuin miehen edut. Ei tikanheitolla pääse elämässä kovin pitkälle, paitsi jos on ammattilainen. Mulla on vähän tullut se mieleen, että missä mies pärjää naista paremmin, on mies pystyy ratkaisemaan Rubikin kuution nopeammin. Ja jos mies silmät sidottuna viedään metsään, niin mies löytää sieltä kotiin helpommin kuin nainen. Mutta nämä kaikki tärkeimmät funktiot on parempia naisilla. Mutta tietysti nyt me eletään toistaiseksi toivottavasti rauhan ajassa. Ja tämä tällainen miehelle historiallisesti tärkeä, tämä heroinen altruismi, sitä ei juuri näissä rauhan aikana pysty harrastamaan. Jos mennään Ukrainaan, niin tilanne on ihan eri. Ja siellä miehiltä odotetaan käyttäytymistä, joka niillä on ollut koko historian ajan. Miehet on ollut aina sotureita. No sitten tässä on mielenkiintoinen teoria eläimistä, ja se pätee ihmisillekin aika hyvin. Haastehypoteesi ja voittajaefekti. Jos koirashiiri pannaan tappelemaan toisen koirashiirin kanssa reviiristä, niin se hiiri, joka voittaa, jonkin aikaa voiton jälkeen sen testosteronitaso nousee. Sillä on vaikutuksia aivojen toimintaan, jonka seurauksena sen aggressiivinen motivaatio ja valppaus lisääntyy. Ja syntyy niin sanottu voittajaefekti. Ja kun tämä hiiri joutuu samaan tilanteeseen seuraavan kerran, sen testosteroni nousee vielä enemmän. Ja tämä on varmaan ihmisellä sama. Olisi mielenkiintoista tietää, missä vaiheessa tätä kiertoa Putin on tällä hetkellä. Varmasti se on käynyt monta kierrosta jo. Ja sitten taas, jos on sellainen voitto, jolla ei ole paljon merkitystä, niin silloin aivoissa ei tapahdu mitään, eikä ei synny voittajaefektiä. Testosteroni ei sinänsä lisää miehen aggressiota. Jos miehellä on taipumus aggressioon, niin testosteroni voimistaa tätä tilannetta. Tässä on tutkittu testosteronin vaikutuksia miehen ja naisen aggressioon. Perustasolla on silloin vähän vaikutusta, ei kovin paljon. Mutta tämä akuutti muutos, akuutti aggressiotilanteen muutos, sen vaikutus testosteroniin on selvä. Mutta sitten testosteronin hoidolla ei ole merkitystä. Ja naisella aggression aiheuttaa ihan muut asiat kuin testosteroni. Tämän voisi hypätä yli, niin ei mene liian paljon aikaa. Tässä on sitten toinen
ilmenemä testosteronin vaikutuksesta. Riskinottoon. Tässä on tutkittu, Lontoossa tutkittiin Lontoon pörssissä pörssimeklarien testosteronitasoa riippuen siitä, miten ne oli menestynyt osakekaupoissa. Ja sellaisena päivänä, jolloin voittoja oli paljon, niin heidän testosteronitasonsa oli korkeampi. Sitten jos taas meni huonosti, niin testosteroni oli matalampi. Tästä voidaan tietysti kysyä, että aiheuttiko testosteroni, tai lisäskö testosteronin riskinottoa, vai oliko toisinpäin? Lisäskö testosteronin riskinottoa, vai lisäskö riskinottoa testosteronia? Ja tämä on ilmeisesti, tämä on varmaan molemminpuolinen, mutta tällainen koeasetelma on olemassa, niin sanottu palloanalogi riskitehtävä. Tässä tietokoneen ruudulla on tällainen pallo, ja mies saa sitten painaa nappia, ja joka napin painalluksella hän saa palkkion. Mutta sitten tämä pallo puhkeaa jossakin vaiheessa, jota ei pysty ennakoimaan. Ja silloin mitä enemmän ottaa riskiä, niin sitä enemmän voittaa, mutta sitä suurempi on myöskin tämä häviön mahdollisuus. Ja kun miehille annetaan testosteronia, niin he ottaa suurempia riskejä tässä, jopa tällaisessa pelissä. Ja miehet pärjää tällaisessa pelissä paremmin kuin naiset. Ja jos vielä mennään, tällainen löytyy Daily Mailista. Men with high testosterone levels are more generous, but only to make themselves look better. Muistetaan tämä nyt sitten. Et minkä takia me tuodaan vaimolle kukkia? Sillä halutaan myöskin jotain itse, että se ei ole ihan puhdasta pyyteettömyyttä. Näin sanoo kirjallisuus. No sitten muutama tällainen erikoinen tilanne. Miehet, jotka on uskonnollisia, niiden testosteronitasot on matalampia kuin ei-uskonnollisten miesten. Tässä on taas miehistä riskinottoa. Jopa perimmäisten kysymysten ääressä miehet ottaa enemmän. Ne miehet, joilla on matala testosteroni, ottaa suurempia. Ne miehet, joilla on korkeampi testosteroni, ottaa suurempia riskejä kuin ne, joilla on matala. Sitten miehet, joilla on korkea testosteroni, tykkää heavy rockista. Ja matalan testosteronin miehet tykkää klassisesta musiikista ja jatsista. Sitten kun mies tulee isäksi, niin hänen testosteronitasonsa laskee. Tämä on luonnollisesti ihan tärkeä, koska silloin ei, kun on isä ja jos on oikein aktiivisesti isä, niin silloin ei tarvita testosteronia ajamaan miestä jahtaamaan naisia. Tämä on ihan luonnollinen selitys. Ja sitten testosteronilla on vaikutusta miehen kerskakulutukseen. Conspicuous consumption. Tästä on tehty tällainen tutkimus. Pantiin nuoria miehiä ajamaan tällaista kolhiutunutta Toyota Corollaa tai hienoa Porsche-avoautoa. Kun miehet pantiin Porsche-rattiin, niin heidän testosteroninsa nousi. Ja sitten kun siirryttiin Corolla-rattiin, niin testosteronitaso laski. Ja tässä oli taas toisinpäin. Nämä ajoi Corollaa ensin ja sitten ne siirtyi Porscheen. Ja silloin testosteroni nousi. Eli tässä on tästä miehen statushakuisuudesta, jota testosteroni jollakin tavalla suitsee. Sitten vasenkätisenä mä näytän mielelläni tämän kuvan, joka kertoo sen, että vasenkätisillä on korkeampi testosteroni kuin oikeakätisillä. Tässä on vasenkätiset, tässä on oikeakätiset. Ja nimenomaan niillä, jotka on toiminut, jolla on historiaa siitä, että he on ollut aggressiivisia. Niin näillä miehillä on korkeampi testosteroni kuin sellaisilla, joilla ei ole. En tiedä, pitääkö tämäkin paikkansa, mutta saattaa olla. Tässä voisi olla kysymys niin sanotusta antagonistisesta pleiotrofismista, joka tarkoittaa sitä, että yhden geenin vaikutus tietyssä elämänvaiheessa voi olla positiivinen, mutta toisessa elämänvaiheessa se voi olla negatiivinen. Vasenkätisyys sinänsä se on haaste ihmiselle, mutta siitä täytyy olla jotakin hyötyä, koska muuten tämä vasenkätisyyden geeni olisi hävinnyt geenistöstä. Ja toinen samanlainen tutkimus käsittelee homoseksuaalisuutta. Siinä on sama asia. Siinä on tällainen darwinilainen
paradoksi. Koska homoseksuaalit, niiden lisääntyminen on hyvin vähäistä. Niin minkä takia tämä homoseksuaalisen geenit pysyivät meidän geeniperimässä? Siitä on pelkästään haittaa. Koska luonnon ainoa tarkoitus on lisääntyä. Mutta nyt tässä tutkimuksessa havaittiin, että ne miehet, joilla on nämä homoseksuaalisuuden geenit, jos ne on heteroseksuaalisia, niin ne on seksuaalisesti aktiivisempia. Eli tällä tavalla tämä geeni säilyy elimistössä. No niin, kauanko mä voin vielä puhua? No niin, vartti. Mä lopetan. Nyt mennään toiseen aiheeseen, joka käsittelee vanhan miehen testosteronia. Tämä on tärkeä meille vanheneville miehille. Ikuista nuoruutta estettiin keskiajalla tällä tavalla. Sitten kun mentiin vähän eteenpäin, päästiin 1800-1900-luvun vaihteeseen, ikuista nuoruutta etsittiin tällä tavalla. Charles Edward Brown Segard oli kuuluisa ranskalainen fysiologi, kun hän oli päälle 70-vuotias, niin hän rupesi kokeilemaan itsellään, inisoimaan itsensä marsuja ja kanin kivesuutetta. Ja hän havaitsi, että sillä on selvä rejuvenaatiovaikutus. Sitten oli itävaltalainen fysiologi, joka suoritti tällaisen vasektomian, siis siemenjohtimen toispuolisen katkaisun. Ja hän kertoi, että raportoi sillä huomattavia vaikutuksia, jälleen nuorentumisvaikutuksia. Hänellä oli kuuluisia potilaita. Tämä irlantilainen runoilija W.B. Yeats ja Sigmund Freud oli siitä. Yeatsissä tällä operaatiolla oli huomattava vaikutus. Yeats kirjoitti parhaat sonettinsa myöhäisiässä tämän operaation jälkeen. Freud oli kriittisempi ja hän ei huomannut mitään eroa. Sitten oli tällainen venäläinen lääkäri Serge Voronov, joka toimi Pariisissa. Hän teki tällaisia xenotransplantaatioita, eli siirsi apinan kiveskudosta miesten kivespussiin. Ja jälleen fantastisia vaikutuksia. Näiden kaikkien ongelma oli, että niissä ei koskaan ollut kontrolleja. Ne oli pelkkiä placebo-vaikutuksia, mutta kumma, että hyvän koulutuksen saaneet tiedemiehet meni näin halpaan. Tarinat kertoo, että Kemal Atatürk sai Serge Voronovin transplantaatin. No sitten 30-luvulla, kun löydettiin testosteroni, niin sitten alettiin kokeilla testosteronia. Ja nyt me ollaan tässä tilanteessa. Tämä miehen menopaussitilanne on taas uudelleen löydetty. Tässä oli Sainahin koira ennen operaatiota ja operaation jälkeen. Ja tässä on mies ennen apinan kivessiirrännäistä ja tässä juoksemassa sen jälkeen. Ja tällä tilalla vanhan miehen matalalla testosteronilla on monta nimeä. Miehen menopaussi, eli tämä on ihan kamala termi, sitä ei pitäisi käyttää, koska menopausia on kuukausi sitten loppuminen. Andropaussi on yksi viropaussi. Androgen deficiency of the aging male, partial androgen deficiency of the aging male. Padam kuulostaa hyvin runolliselta. Sitten usein käytetään myöhäsyntyinen hypogonadismi. Sitten funktionaalinen hypogonadismi. Tämä on viimeinen ja tämä on ehkä paras niitä. Ja nyt siis viimeiset 20-30 vuotta testosteronia on markkinoitu tosi aktiivisesti vanheneville miehille. Tässä nähdään testosteronin myyntilukuja eri puolilla maailmaa, ne menee kaikki ylöspäin. Nyt ne on tasaantunut vähän, mutta ne on hurjan korkeita vielä. Siis kunnollista miesten toimintahäiriötä on noin 0,1% miehiä. Suomessa 0,5–1% välillä miehiä käyttää testosteronia. Eli suuri osa tästä testosteronista, jota nykyään määrätään potilaille, ne menee vanhenemmille miehille. Tässä on internetistä muutama mainos. Siis lääketehtaat on todella aggressiivisia ollut tämän mainonnan suhteen. Me aloitettiin 20 vuotta sitten tutkimus, jossa me päätettiin selvittää, mistä tässä on kysymys. Ja tällaisen ryhmän kanssa me ollaan tätä tutkimusta tehty ja me haluttiin selvittää, että
miten nämä eri matalan myöhäsyntyisen hypogonadismin oireet korreloi testosteroniin ja miten tämä tilanne voidaan diagnosoida. No ensin, paljonko testosteroni laskee iän mukana? Nämä on siis, tässä on yli 3000 tavallista miestä kadulta, ei millään tavalla valikoituja. Tässä on sellaiset, jotka on normaalipainoisia, 40-vuotiaat, 80-vuotiaat. Normaalin alaraja on 10. Siis nämä on kaikki, on siinä pikkusen eroa, mutta ei kovin paljon. Sitten jos me jaetaan nämä miehet ylipainoisiin ja lihaviin, sitten rupeaa näkymään eroja. Mutta edelleenkin nämä kaikki on normaalialueella. Eli siis testosteroni laskee vähän, mutta ei kovin paljon. No sitten voidaan esittää kysymys, onko lihavalla Davidilla matala testosteroni. Hän on hyvin miettelijän näköinen, että saattaa hyvin olla. Ja se, mitä tässä tapahtuu, on, että no tässä on taas sitten mies, joka käyttää testosteronia. Kun nähdään, niin häneltä on isot lihakset, mutta ihonalaista rasvakudosta ei ole ollenkaan. Tässä on taas mies, jolla on matala testosteroni, pienet lihakset, mutta ihonalaista rasvakudosta oikein paljon. Mistä tämä johtuu sitten? Tämä on selvitetty ihan mekanismien tasolla. Rasvakudokset ja rasvasolut ja lihasolut saa aikaan samasta kantasolusta. Kun meillä on testosteronia, niin niistä syntyy lihassoluja. Kun meillä on vähän testosteronia, niin sitten niitä syntyy rasvasoluja. Ja tässä on niin kuin 2 tilannetta. Siis kun miehellä laskee testosteronin iän mukana, noin 25% se johtuu iästä ja 75% se johtuu lihavuudesta. Tämä kannattaa pitää mielessä. Jos vanheneva mies on normaalipainoinen, niin todennäköisyys, että hänen testosteroninsa laskee, on lähes olematon. Tämä voisin hypätä yli kanssa, niin ei mene aikaa liikaa. Meillä on jopa tutkittu tässä populaatiossa näitä miehiä. Ne joiden testosteroni laski 4 vuoden aikana, joiden paino laski 4 vuoden aikana, niiden testosteronin taso nousi. Ja jos paino nousi, niin testosteroni laskee. Tämä on ihan tällainen keinulauta-asia. No sitten me selvitettiin, tässä on tavallisimmat oireet, jotka sanotaan johtuvan matalasta testosteronista miehellä. Te voitte lukea niitä itse tuosta, mä en rupea lukemaan niitä läpi. Me selvitettiin, millä tavalla kukin näistä oireista korreloi testosteronitasoon. Ja päädyttiin siinä, että näillä oireilla ei ole mitään tekemistä testosteronin kanssa. Ainoat oireet, joilla oli jotakin tekemistä testosteronin kanssa, oli seksuaaliset. Alentunut libido, impotenssi ja heikentyneet aamuerektiot. Ja näitä me voidaan käyttää tällaisena tavallaan niin kuin ikkunana vanhenevan miehen terveyteen. Jos vanheneva mies on terve, niin hänellä on normaali seksuaalifunktio. Jos seksuaalifunktio rupeaa laskemaan, niin tärkein syy on siinä, että hän on ylipainoinen tai on huonossa fyysisessä kunnossa. Ja no niin. Sellainen diagnostinen ongelma tässä on se, että matala testosteroni on aika yleistä miehillä. Sitä on noin 20%. Ja näitä spesifisiä oireita, ennen kaikkea seksuaalioireita, ne on aika yleisiä miehillä. Saman verran suurin piirtein. Mutta jos nämä 2 pannaan yhteen, niin oireisia matalia testosteroneja on vain noin 2%. Nämä miehet ei tarvitse testosteronia, koska niillä ei ole oireita. Ja nämä miehet ei tarvitse testosteronia, koska niiden testosteroni on normaali. Nämä on ainoastaan ne miehet, jotka saattaa tarvita testosteronia. Mutta testosteroni ei ole ensimmäinen hoito, vaan ensin pitää panna terveyskuntoon, laiduttaa, parantaa elintapoja ja niin edelleen. Näitä tutkimuksia testosteronin vaikutuksista on tehty aika paljon, mutta ne on yleensä aika huonoja. Tässä on kaikkein paras näistä tutkimuksista ja me voidaan tämä käydä läpi, mitä tässä on löydetty. Tässä siis tutkittiin 788 miestä, jotka olivat tämän ikäisiä, ja niillä oli matala testosteroni. Näiden miesten
seksuaalifunktio parani, niin kuin se, mitä meidänkin tutkimukset on osoittanut. Niiden fyysinen kunto mitattamalla kävelydistanssilla ei juuri parantunut. Tässä on se kontrollit ja sitten hoidetut. Ei juuri mitään. Mielialassa ja depressiivisyydessä vähän muutoksia. Hemoglobiini nousee näillä, se on selvä löydös. Luun tiheys paranee, sydänvaivat, ei oikeastaan paljon muutoksia. Ja voidaan esittää kysymys sitten, että testosteronin hoidon suhteen, onko tämä lasi puoliksi tyhjä vai puoliksi täysi. Riippuu vähän siitä, keltä kysyy. Jos multa kysyy, niin mä sanoisin, että se on puoliksi tyhjä. Jos kysyy sellaiselta lääkäriltä, joka hoitaa näitä potilaita ja saa maksun siitä, niin hän on sitä mieltä, että se on puoliksi täysi. Ja tässä on nyt tämä muna- ja kana-ongelma. Aiheuttaako matala testosteroni oireet vai johtaako oireet matalaan testosteroniin? Ja jälleen riippuu siitä, keltä kysyy. Jos minulta kysytään, niin mä sanon, että se on tässä. Tästä otetaan yksi ajankohtainen esimerkki. Korona. Jos miehellä on paha korona, niin sen testosteronitaso laskee hyvin alhaalle. Siis johtuuko matala testosteroni koronasta vai aiheuttaako matala testosteroni koronan? Kai se on ihan selvä. Näitä samanlaisia esimerkkejä voidaan löytää enemmän. No sitten oikeastaan mä en mene näihin, vaan menen yhteenvetoon, jossa on tärkeimmät asiat vanhenevan miehen testosteronista ja testosteronin hoidosta. Siis testosteroni laskee vain vähän iän karttuessa, ton verran per vuosi. Ja yleensä se pysyy normaalina. Testosteronin laskusta 3/4 selittyy lihavuudella ja 1/4 iällä. Testosteronin puutos ja vanhenemisoireet, niin näistä oireista vain seksuaaliset oireet korreloimme testosteroniin. Jos miehellä ei ole seksuaalioireita, niin hänellä ei ole matalaa testosteronia. Oireisen testosteronin puutteen yleisyys tämän ikäisillä miehillä on ton verran. Sen sijaan, jos potilas menee oireittensa kanssa valittamaan lääkärille, niin silloin tämä prosenttiluku on noin 15. Se on vähän enemmän, mutta keskimäärin se on hyvin vähän. Paras hoito on elintapojen korjaus, laihdutus ja perustautien hyvä hoitotasapaino. Ja testosteronin hoidon teho on kyseenalaista. Sitä voi kokeilla, jos mikään muu ei auta. Mutta näyttö hoidon tehosta ja pitkäaikaisista haittavaikutuksista on puutteellista. Ja lopuksi voin sanoa, että testosteroni on monille miehille kallis lumelääke. No niin, lopetetaan tuohon ja nyt voidaan keskustella. Ei tämä ihan kamala pitkään meni. Nyt täytyy varmaan ottaa mikrofoni. Joo. Kiitos tosiaan mikrofonin kanssa vielä hienosta esityksestä. Tämä tiede on kyllä ihmeellinen asia, kun noinkin vaikeasta asiasta pystytään systematiikan kautta niin saamaan selvyyttä. Ja se on toinenkin ihmeellisyys, on tämä kommunikointijuttu, että jos kuulijat, niin kuin oletan, ovat ylipäänsä harrastaneet tiedettä, niin se helpottaa huomattavasti tätä tietyn tieteenalan seuraamista. No nyt meillä on aikaa vielä mukavasti ja ajattelin, että edetään sillä tavalla, että esitetään noita kysymyksiä pyytämisjärjestyksessä ja jokainen sanoisi vähän niin kuin nimensä ja sitten mieluummin aina kysymys kerrallaan ja näin päin pois, niin olisiko siellä nyt herännyt jo, että nousisiko kättä sieltä, no hyvä, joo, minä annan tämän mikrofoni. Joo, tämä on ihan muodollinen kysymys, mutta jotenkin mielenkiinto heräsi. Tuo ensimmäinen rivi, kun sanotaan, että se iän karttuessa 0,5% 1% per vuosi, niin joo. Milloin se alkaa? Se alkaa 2-30-vuotiaana. Se alkaa lähes heti, kun mies saavuttaa aikuisia. Eli se on aika tasainen se lasku, mutta se on hyvin 100-vuotiaalla se on sitten jo 70% joo. pudonnut. Joo, jos 100-vuotias on
muuten täysin Kiitos. terve. Kiitos. Mutta sitten erilaiset sairaudet tietysti vaikuttaa siihen. Tällaisia tutkimuksia, että jos miehet on täysin terveitä, niin se ei laske ollenkaan. No niin, välikysymyksenä vaan, että jos tämä laskutrendi on olemassa, niin onko se sitten niin, että jos testosteroni menee nollille, niin ei ole elämää enää ollenkaan? Ei, kyllä silloinkin on elämää. Tästä on hyvänä esimerkkinä tämä geneettinen tilanne, tällainen mies, XY-kromosomiston mies, jolla on mutaatio X-kromosomissa. Sillä tavalla, että tämä androgeenireseptori, tämä androgeenin vaikutus on täysin nolla. Niin tällaiset yksilöt on lähes normaaleja naisia. Siitä huolimatta, että niillä on miehen sukukromosomit. Koska tämä testosteronin aiheuttama maskulinisaatio on täysin jäänyt tapahtumatta. Muuten ne on ihan normaaleja, ihan terveitä. Joo, mä olen Kari Kosonen ja mä kysyisin oikeastaan niin kuin nuorista miehistä, kun nythän nuorilla on niin kuin lihavuus kasvanut ja liikunnan puute ja tämmöinen, niin onko todettu sen suhteen, että onko nyt nykyisillä nuorilla pienempi testosteronitaso tai sit toisaalta niin näkyisikö se sitten vähäisemmässä aggressiivisuudessa tai tämmöisessä? Tuohon aggressiivisuuteen mä en osaa sanoa. Mä luulen, että se johtuu taas sitä aikaisemmista vaikutuksista. Mutta sellaisia tutkimuksia on tehty, on seurattu vuodesta toiseen miesryhmien testosteronitasoja. Ne menee pikkusen alaspäin. Vähän samalla tavalla kuin on tutkimuksia, jotka osoittavat, että siittiötuotanto menee alaspäin. Sehän välillisesti johtuu testosteronista myöskin, että nämä molemmat menee ihan käsikädessä samaan huonoon suuntaan. No niin, kiitos kysymästä. Jari oli varmasti huolissaan, että miten tämä meidän armeijamme tässä sitten menestyy, kun on näitä kriteereitä. Sitten uusi kysymys. Joo, Juha Samela. Mainitsit sen tabula rasan tuossa jossain vaiheessa ja sanoin, että joskus on oletettu, että kulttuuri tai kasvuympäristö vaikuttaa sitten näihin asioihin, mistä kerroit, lähinnä näihin psykologisiin vaikutuksiin. Niin käydäänkö siitä enää vakavaa tieteellistä keskustelua ja onko mitään tutkimustuloksia, jotka osoittaisivat, että tämä ympäristö vaikuttaa? Mä sanoisin, että vakavaa tieteellistä keskustelua ei käydä. Vakavaa keskustelua kyllä käydään, mutta siihen osallistuu toisaalta tai en tiedä osallistuuko ne edes, tämä tieteellinen porukka, jotka ymmärtää asiaa ja tietää sen varsin hyvin. Sitten on nämä fundamentalistit. Venäjän arkkipiispa, joka juuri tänään mainitsi jotakin asiasta, ja Putin ja Amerikan äärioikeisto, jotka pitää homoseksuaalisuutta syntinä ja häpeänä ja opittuna pahana tapana. Ja ne, jotka tietää tämän tieteelliset asiat, on sitä mieltä, että tällaisilla evidenssillä ei ole mitään evidenssiä. Se on biologinen tapahtuma, joka on vääjäämätön. Sen ilmenemismuodot voi olla erilaisia. Sanotaan nyt tätä nykyään, kun homoseksuaalisuus ei ole enää kriminalisoitua, niin homot uskaltaa tulla kaapista. Ja sitten on tällaista karnevaalikäyttäytymistä heillä myöskin, mutta tämä on pintasilaa siinä. Se syvin olemus homoseksuaalisuudessa on se, että tällaisen ihmisen testosteronin altitus sikiökaudella on poikkeaa heterosta. Mä en tunne tätä sakkia niin hyvin. Mutta kyllä silloin kun mä tuota kirjaa kirjoitin, niin kyllä mä koitin niin mahdollisimman laajalta käydä tätä kirjallisuutta läpi. Ja en mä löytänyt mitään evidenssiä tälle ympäristövaikutukselle. Sillä voi olla pieni sysäävä vaikutus johonkin suuntaan, mutta se perusta on kyllä biologiassa.
Niin, meillä on herätetty täältä ainakin kolme kysymystä, mutta oliko Esalla vielä? No niin, Tota, anna tulla. ehkä tässä täytyy sanoa yleisölle se, että mä oon tämän Ilpo Huhtanen kanssa väitellyt noin 50 vuotta, että en kylläkään testosteronista, mutta kaikista muista asioista maailmassa, että meillä on kova kokemus tässä, että jos mä tykkään leikkiä paholaisen asiana ja että en mä niin jyrkkä ole, mitä mä tästä tulee ehkä ilmi tässä kysymyksessä. Mutta mulla on pari sellaista kysymystä, jotka niin kuin on oikeastaan aika neutraalikin ensin, että onko sun mielestä, määritteleekö hormonit ihmisen? Anteeksi, Määritteleekö hormonit ihmisen? ei. Hormonit, ne voimistaa tai heikentää jotakin ominaisuuksia. Kun sä tosiaan vetoat aika pitkälti. Jos puhutaan aikuisesta. Joo. Ne määrittää, niillä on nämä organisatoriset ja aktivoivat vaikutukset. Joo. Organisatoriset vaikutukset, niillä on hyvin vahva vaikutus, mutta aktivoivat sitten taas voimistaa jo olemassa olevia asioita. Sä vetoat tähän niin kuin evoluution ja sen voimaan tässä muun muassa, niin kuin sanot monta kertaa, että ihmisen tai ainoa tarkoitus on lisääntyminen, niin onko sulla selitystä sille, minkä takia mies säilyttää hedelmällisyytensä pitempään kuin nainen? Hyvä kysymys. No tietysti biologinen selitys on hyvin selvä, koska koska testosteroni testosteronituotanto ei lakkaa 50 vuoden iässä, niin kuin munasarjojen toiminta lakkaa. Mutta mikä mielekkyys tällä on? Mitä kaikilla eläimillä tämä ei välttämättä ole, niin vanhat naaraseläimet on kai hedelmällisiä niin kauan kuin ne, tai ainakin monet lajit on hedelmällisiä niin kauan kuin ne elää. Mulle tuli mieleen itse synnytyksen riskit, että sen takia, että naiset saattaa kuolla tähän ja ei pysty sen jälkeen enää tuottamaan, että se voisi olla yksi syy. Mutta ei mennä siihen sen syömään, mutta jos mä voin jatkaa vielä Tarkko tässä kysymyksiä. Jos on muita kysymyksiä, mä annan mielellään mikrofonin pois, mutta kun meidän aikaa tuntuu olevan. Niin. Milloin hormonit ja testosteroni tuli tähän elämään mukaan? Että näillä nisäkkäillä tietysti on ja linnuilla, mutta kuinka alhaalle täytyy mennä lainausmerkeissä tässä eläinkunnassa, että tulee hormonit? Voidaan mennä kasveihinkin, niissäkin on. Anteeksi? Kasveissa on hormoni, joo. Että on joo. niin vanha tämä. Joo. Tämä säätely, tämä hypotalamus-aivolisäke, tämä kaskaadi, jonka mä selitin, niin tällaisella C. elegans, tällaisella pikkumadolla, muutaman 10 solun muodottamalla madolla on jo tällainen. Joo. Sitten semmoinen kysymys, joka tulee mieleen, kun me sanotaan näin, että hormonit vie ihmistä ja varsinkin miestä. Niin onko sun tiedossa, onko vedottu tällaisessa tilanteessa, kun joku on tehnyt väkivaltaisen teon, jopa murhan, niin että en mä voinut mitään, kun hormonit vei. Onko se syy syyntaakettuun muuten? Ei varmaan, mutta tuo on hyvä tuosta syyntaakettuusta. Se on mielenkiintoinen kysymys. Mä esitin tämän haastehypoteesin ja voittajaefekti, joka on miehelläkin toimii. Siis jos on miehellä huonot lähtökohdat, esimerkiksi huono koulutus, ja dia, jonka mä hyppäsin yli, oli, siinä oli testosteronitasoja Harlemin nuorista miehistä. Kaikkein huonoimmin koulutetuilla oli korkeimmat testosteronit. Ja kun ne kadulla niillä on koko ajan tämä haastetilanne, niin silloin kun ne joutuu johonkin haastavaan tilanteeseen, ne reagoi siihen aggressiolla ja niiden testosteroni nousee. Ja se niin kuin primaa aivoja toimimaan suuremmilla ja suuremmilla kierroksilla sitten seuraavalla kertaa. Ja jos otetaan tällaisia väkivaltaisia rikollisia, niin niillä tämä responssi on vielä voimakkaampi. Sitten mun viimeinen kysymyspatteri on sitten varsin haastava tai semmoinen, jossa me saattaa joutua ihan eri linjoille, koska nyt mä heittäydyn puolestaan Päivi Räsästä tässä asiassa, koska sä ex katedra niin vakauksen rintaäänellä tai tiedemiehen rintaäänellä julistit niin selvästi, että se on pelkästään vaan testosteroni, joka määrää sen, tuleeko ihmistä homo tai lesbo tai hetero. Näin mä ymmärsin ainakin. Testosteronilla on ratkaiseva osuus siihen, sanotaan näin.
Ei testosteroni yksin saa mitään aikaan, mutta ilman testosteronia jää monenlaisia asioita tapahtumatta. Mutta entäs biseksuaalit? Ihminen, Ne on siltä väliltä. eli Siis nämä testosteronitasot on Gaussin-käyrän mukaisia ja biseksuaalit, siinä on joitakin muita tekijöitä voi olla sitten mukana, jotka ne on vähän niin kuin siltä väliltä. No minkä takia Suomessa on lesbojen määrä viisinkertaistunut 10 vuoden aikana? Joo, ja tämä on nimenomaan lesbojen. Toinen tilanne, joka on muuttunut, on ennen transseksuaalit oli lähinnä miehestä naiseksi. Ja nyt niistä on enemmistö naisesta mieheksi. Mä en usko, että niiden testosteron naisilla on laskenut näin dramaattisesti, että lesbojen määrä on lisääntynyt näin paljon. Niin, siinä on muita tekijöitä on mukana, ilman muuta. Sitten sellainen vielä tällainen musta joutsen efekti, että toi sormien pituus. Ihan selvästi, se on ihan miehen sormet. Ei, kun toisinpäin. Sitten mä ymmärsin väärin. Se on nimenomaan, nämä on samanpituiset, mutta se pitää mitata dominantista kädestä. Mä oon vasenkätinen ja tässä on ihan selvästi. Hetken rupesin epäilemään itse. Joo. No niin, kiitos kysymyspattereista. Tässä pikkuhiljaa rupeaa toinen kierros sitten lähtemään. Hetkinen. Joo, mulle tuli Kanavalehti tänään ja tässä oli tämmöinen artikkeli, se on suomen kielen professori Anneli Pajunen ja Jyväskylän yliopiston tutkija Mari Honko. Tämmöinen kysymys, riippuuko kielenhallinta sukupuolesta? Ja se oli tuossa. Kyllä se taitaa jossakin määrin riippua. Joo. Naisten tällainen kielellinen fluiditeetti on parempi kuin miehellä. Joo, mutta tässä niin artikkelissa todettiin, että siis tässä on peruskoululaisia tarkasteltu ja niin että tytöillä niin se kielenkäyttö on, siinä on paljon adjektiiveja. Joo, se on paljon kuvailevampaa. Joo. Kun taas pojilla se on tämmöistä niin kuin analyyttisempää. Joo, tässä halkipoikkia pinoa, rautalankamalleja. Ja tässä nyt niin kuin sanotaan vähän sitä, että riippuu vähän, että kummasta tavallaan, kumpaa arvostetaan. Aivan niin. Ja nyt on sitten niin ehkä arvostettu enemmän tätä kuvailevaa. Joo, ja tämä on yksi asia, jota mä käsittelin kirjassa, oli tämä epäoikeudenmukaisuus, mikä pojilla on koulussa. Kiltit tytöt pärjää paljon paremmin, koska niillä on sellaisia avuja, joilla saa hyviä numeroita koulussa. Pojat on rasaville ja silloin, kun pitää tehdä elämän tärkeimmät päätökset, esimerkiksi meneekö lukioon ja kuinka hyvään lukioon pääsee ja niin edelleen. Ja yliopisto-opiskelijoista on tällä hetkellä 60% tyttöjä ja 40% poikia. Onko joku syy, minkä takia tämä on oikeudenmukaista, että naisia on enemmän yliopisto-opiskelijoita? Mä en ole pystynyt miettimään, että mikä olisi se oikeudenmukaisuus, jolla tätä voitaisiin perustella. Mikä? Aika. Ajat ovat sellaisia. Joo, mutta vääryyttä ei voi kompensoida menemään toiseen äärimmäisyyteen sen jälkeen. Sitä se tavallaan on. Joo. Niin sitähän ei saa sanoa nykyään. Joo, kiitos. No, tässä on kierrosta käyty jo, ehkä puheenjohtajakin joutuu vähän tässä aktivoimaan tätä keskustelua. Sehän tuntuu olla vaikka selvää, että kun ikä kasvaa miehillä, niin tuo testosteronin taso tuppaa pitkässä juoksussa ainakin laskemaan, jos ei tule aggressioita välillä tai muuta elämän merkkejä. Mutta toinen, kun tätä yleisöä me katsoo, niin toinen ongelmahan meillä on tietysti tuo muistin jatkuva
tai pulssittainen pieni heikkeneminen, niin onko tässä mitään korrelaatio mahdollisesti olemassa, että sopivalla määrällä testosteronia saisi sentään aivotkin toimimaan paremmin? Joo, tämä on asiallinen kysymys, jota mä myöskin käsittelin tuossa kirjassa. Minkä takia miehet kuolee nuorempana kuin naiset? Ja jos katsotaan erilaisia sairauksia, niin lähes kautta linjan naiset pärjää paremmin kuin miehet. On 2 asiaa, missä miehet pärjää paremmin kuin naiset. Ne on tuki- ja liikuntaelinten sairaudet. Miehillä on paremmat lihakset, vahvemmat luut. Miehillä ei ole tällaista fyysistä raihnautta niin paljon kuin naisilla. Ja toinen on Alzheimerin tauti. Siinä miehet selviää paremmin kuin naiset. Ja siitä ei tiedetä, johtuuko se siitä, että naisilla ei ole testosteronia vai siitä, että naisilla on estrogeeni. Tästä ei tiedetä, mutta joku perustavaa laatua oleva sukupuoliero siinä on kuitenkin. Onko nyt semmoinen sitten mahdollista, että jos tästä testosteronista jotain hyötyä sitten kuitenkin on, niin ihan normaaliksi muuttuisi, että kun menee tavalliselle lääkärin vastaanotolle, niin pyytäisi tähän vähän lääkitystä sitten, että se olisi ihan hyväksyttävää käytöstä. Nyt mä en ollut ihan että varma. kun menee lääkärille, Niin. tavalliselle lääkärin vastaanotolle, missä puhutaan näitä, niin 1-2 pyytäisi vahvistusta testosteroniin ihan niin kuin sen takia, että se parantaisi elämänlaatua. Se ei, jos testosteroni on normaali, niin sillä ei ole mitään vaikutusta. Se ei Sä aluksi sanoit. Niin. Joo. Jos enemmän ottaa, niin ei ole mitään vaikutusta. Koska sille tulee tietty sellainen tasan platoo siihen annosvaikutukseen. Niin rajahyötyperiaate tässä. Joo. Mutta niin jos sitten jos lihaksia haluaa kasvattaa, niin sitten voi ottaa mega-annoksia testosteronia. No sillä sitten taas on kyllä joitakin avuja katuuskottavuuteen. Mutta esimerkiksi jos seksuaalielämää haluaa parantaa sellainen mies, jolla on normaali testosteroni, siitä ei ole mitään hyötyä. Niin, että sitä sitten se maksimivaikutus saavutetaan melko matalilla tasoilla. No sitten toinen kysymysryhmä, vähän arka tässä, kun on ollut tämä Päivi Räsänen efekti ja sitten tämä tällainen, niin kuin, voidaan niin kuin johtaa ihminen tällaiselle tielle tai sitten, että se on biologiaa ja niin kuin tilastotiedettä, niin nyt jos lähdetään siitä liikkeelle, että on melko selvä tällainen tilastollinen juttu, tämä Gaussin-käyrä ja muut, että miten nämä jakaantuu nämä ominaisuudet, niin nyt sitten historiasta tunnetaan kuitenkin, niin kuin oli tuo kuvapatsas tuossa kansikuvana, niin antiikin Kreikasta tunnetaan sitä, että homoseksuaalisuus oli suhteellisen yleistä ilmeisesti. Joo. Ja se oli hyväksyttävää. Lesbossaari oli. Joo. Ja siellä se oli niin kuin kulttuurisesti hyväksyttävää, mutta mistä se sitten lähti oikein poikimaan tämä elämäntapasuuntaus. Ja sitten Roomassahan tietysti oli ilmiselvästi homoseksuaalisuutta paljonkin, mutta sitten kun tuli kristinusko ja nämä roomalaiskirjeet, niin sitä tietysti tietoisesti yritettiin sitten väistellä tai käyttäytyä toisin kuin mikä olisi luonnollista. Niin sanon nyt vielä kerran tämä sun tieteellinen klausuulis, että onko näitä historiallisen aikakausien vaihtelujen sitten muuta selitystä kuin, että se olisi tietyt tavat yleistyy vaan sosiaalisesti tai... Joo, mun käsitykseni on, että homoseksuaalisuus on se on joka yhteiskunnassa, sitä on noin 5%. Ja mutta sen ilmenemismuodot vaihtelee tietysti. Jos se on kiellettyä, niin ne menee kaappiin. Jos se on sallittua, niin nimenomaan silloin, kun se alun pitäen sitä ruvettiin sallimaan, niin se ehkä niiden tällainen käyttäytyminen meni vähän överiksi. Mutta tämä perustaso on ei ole mitään syytä, miksei se ole suurin piirtein sama joka yhteiskunnassa. No niin, sitten toista kierrosta jatketaan, selvä. Tästä, kun tämä nyt on niin aktuaalia, että homoseksuaalista, taikka siis se suuntaus, ja sä kysyt, mitä hyötyä siitä on, tai onko mitä hyötyä, niin jos tarkoitus on lisääntyä, niin se tuntuu niin kuin ihan hukkaan menevältä puhastelulta, mutta
on siinä se aspekti, niin kuin mä oon aina sanonut, että mitä enemmän homoja, sitä vähemmän kilpailua. Et se on niin kuin, silloin niin sellaisetkin miehet saa vastakkaissukupuolella kumppani, jotka muuten ei saisi, kun ne alfa-urokset hommaa keskenään. Siinä suhteessa homoilla voi olla joku funktio tässä. Kyllä, toikin varmasti vaikuttaa. Se sopii tähän koko kuvioon. Mutta tämä oli tosiaan mielenkiintoista, että ne miehet, heteromiehet, joilla oli nämä homogeenit, niin ne oli seksuaalisesti aktiivisempia. Ja se selittäisi, mikä takia nämä geenit, nämä mutaatiot tai polymorfismit, pienet geenimuutokset, minkä takia ne pysyy geenistössä. Joo, kiitoksia tähän astisista kysymyksistä. Tuleeko kolmatta kierrosta, sekin nähdään, mutta tässä niin yhden aspektin vaan tähän toisin sitten, kun me käynnistettiin tätä ohjelmaa nyt kevätlukukaudella, niin oli puhetta sitten tästä esitelmien ajankohtaisuudesta, ja meidän piti aloittaa tämä pandemialuennolla tämä sarja, että saataisiin niin kuin ajankohtaisuutta ja iskevyyttä, ja nyt tämän tilaisuuden kuluessa on sitten sieltä sun täältä ilmennytkin sellaisia asioita, että tämä testosteronikin on nyt erittäin ajankohtainen, ja se on kaikki tietää juuri minkä takia. Joo, se liittyy jopa covidiin. Tässä on, silloin kun tätä covidin, koronan hormonimuutoksia tai vaikutuksia alettiin tutkia, niin oli 2 koulukuntaa. Toiset oli sitä mieltä, että testosteroni on hyvästä, ja toiset oli sitä mieltä, että se on pahasta. Oho. Nimittäin tutkittiin sellaisia eturauhassyöpäpotilaita, jotka oli tällaisessa hormoniestohoidossa, joten testosteroni laskettiin hyvin matalalla. Ja Italiassa tuli tällainen julkaisu, jossa osoitettiin, että ne selvisi paremmin kuin ne, joiden testosteronia ei ollut muutettu. Mutta nyt sitten on myöskin toiseen suuntaan ollut tuloksia, että tämä testosteroni onkin hyvästä näille potilaille. Mutta se taas saattaa johtua, että ne potilaat, joilla on korkeampi testosteroni, ne ei ole niin sairaita, koska sairaus sinänsä laskee testosteronia. Ehkä tällaisen asian mä voisin sanoa vielä tästä vanhenevan miehen testosteronista, että se voi olla myöskin tällainen suojaava tekijä. Se voi olla, että onkin toivottavaa vanhenevalle miehelle, jonka fysiikka rupeaa vähän pettämään, että sen testosteroni on vähän matalampi, koska silloin elimistö ei käy niin kovilla kierroksilla. Kilpirauhashormonin suhteen on selvä tällainen löydös. Ne miehet, joilla on pikkusen kilpirauhasen alitoimintaa, ne selviää elämässä paremmin kuin ne, joilla on normaali tai ylitoiminta. Tästäkin voi olla kysymys. Ja silloin se, että vanhoja miehiä ruvetaan hoitamaan testosteronia, niin se ajaa asiat ojasta allikkoon. Tätäkään ei tiedetä vielä. Mutta sen mä voisin vielä sanoa, että testosteroni ei ole mikään vaarallinen lääke. Jos tietyt varotoimenpiteet otetaan. Pitää sulkea pois, että ei ole eturauhassyöpää tällä potilaalla. Tällaiset akuutit sydänvaivat, silloin ei saa ottaa testosteronia. Ja ei siinä oikeastaan muuta ole. Ei se ole vaarallista, mutta se voi olla hyödytöntä. Se on aika kallis placebo. No niin, päästiin varsin konkreettisiinkin näkökohtiin. Yleisesti ottaen minulle tuli sellainen ensivaikutelma, että nyt päästään valtaviin teoreettisiin sfääreihin ennen kaikkea, mutta niin kuin Leibniz on sanonut, niin teoria ja käytäntöhän yhtyvät parhaalla mahdollisella tavalla. Toivottavasti. Nyt sitten sitä kolmatta kierrosta odotellessa vielä, niin kiittäisin kaikkia Esa nyt, että järjestit yhteyshenkilönä tämän tilaisuuden ja Ilpoa tietysti vielä kerran ja sitten lisää uploadit nyt sitten vielä, niin taputukset. Kiitos. Jos sinne
videointiinkin sitten kiitoksia osuu, niin kiitetään sitten kaikkia kuulijoita. Ja muistuttaisin nyt sitten, että 2 viikon päästä meillä on Atte Korhola ilmastonmuutosta koskeva aihe, mikä on sekin todella aina ajankohtainen. Ja ennen esitelmää on seuran kevätkokous alkaen kello 17.00. Ja nyt sitten näin sopiman ajan puitteissa julistan tilaisuuden päättyneeksi ja toivotan seuraavaan tervetuloa sitten. Ja kiitos.